Hirveen iso tää heilahtelu. Jep. Pitää olla yksi kauppa. Vittu. Yksi vitun kauppa. Mihin sä haluut? Keskellä ympyrää. Mä tapaan sinne. Ah, heitti naden tänne näin. Mä oon tässä sitten kun... Nassukka noin. Missä sä oot? Tietysti, jos löytyis joku killstreakki. Supply box located. Enemy nearby. Mä tolleen ne on aika. Joo mä... Noniin, mä sain tapettu sen. Se... tossa on oranssissa on kaveri. Gas is right on your tail. Joo, olin kerros. Tuolta tulee kans. Rähti tappo. Toinen se kaveri on taas. Tuolla. Ne 3-1. Se on meijä. Se on tossa alakerros. Mä lähden puskeen. Heee! Vihreys merkis nyt oli. Joo. Mä voi vittu, mä oisin halunnut killing movie.